Joo, mutta mä tarvitsen kaikkien osapuolten selvityksen viimeistään ylihuomiseksi, joo. En mä silti kyllä takaa mitään. Joo, ja hoidat Laaksoselle, Lontooselle, mitä tarvitsee. Joo, joo, ja faksat mulle sen sitten, joo. Nyt täytyy lopettaa, joo. Noniin, kiitti, hei. Rikoskomissaario Susanna Viita Helsingin rikospoliisista. Huomenta. Oletteko te Laura Kiviranta? Olen. Teidän naapurinne rouva Tyyne Puustinen on löytynyt kuolleena asunnosta. Ihanko totta? Miten se semmoinen tapahtui? Emme tiedä vielä. Ilmeisesti loukkaantui kaatuessaan. Emme ole toistaiseksi löytäneet ainuttakaan sukulaista, joten me ajateltiin, että jos te tietäisitte jotain, koska teidän puhelinnumeronne ja nimenne löytyivät hänen asunnostaan. Miten hyvin te tunsitte hänet? No ei juurikaan. Puhuttiin pari kertaa porraskäytävässä. Törmättiin ehkä 2 kertaa. Ei se koskaan puhunut mistään sukulaisista tai ystävistä. Mä valitan. Aika hirveä juttu. Sellaistahan se on. Soitelkaa, jos teille juolahtaa jotain mieleen. Näkemiin. Näkemiin. Eikö ton oven pitäisi olla lukittu? Poliisit ne sen oven rikko. Eikö siinä pitäisi olla ketjulukko tai jotain? Sisällä voi olla arvotavaroita. Joo, pitäis. Minä tein ja hoidan. Tunsitko sinä sitä Puustista? No en juurikaan. Se makas viikkotolkulla kuolleena eikä kukaan kaivannut. Se makas varmaan vieläkin, jos ei sen batteri olisi ruvennut vuotaa ja pilannut meidän tapetin. Yksinäinen ihmisraukka. Kaikkien hylkäämä. Aivan, no niin. Ei sitten. Ei sitä batteria saa kuntoon. Miksei? No kun se vika on siellä semmoisessa paikassa, ettei sinne ylety. Pakkaa se osaa kuntoon. Muuten jäätyy koko asunto ja se on taas talonmiesten syytä kaikki. Ja oveen pitää saada lukko. Siellä voi olla arvotavaroita. No johan minä tämän korjasin. Tämä on putkimiehen hommia tämmönen. Mitäs sulla sitten tehtäis? Kiittämättömyys on maailman palkka. Hei, täällä on Tyyne Puustisen testamentti. Ai on vai? Joo. Oho. Siinä Pekka. Kiitos. Ikävä juttu se rouva Puustisen kuolema. Joo, olihan se surullista. Semmoinen tyhmä homma siinä kanssa on, että hänellä oli täällä meillä tili. No taisi jäädä nekin rahat nyt saamatta, enemmän voi kuollutta laskuttaa. Kyllä kuolinpäässä varmasti hoitaa kaikki laskut. Joo, niin kai. No, kiitos. Kiitos. Ai, me ollaan laajennettu tuotevalikoimaa. Miten niin? Ei. Tämähän on häälahja Jukalle. Oli muuten tosi hyvä homma, että ne ei järjestänyt häitä. Sinne olisi pitänyt kuitenkin ostaa joku kallis lahja. Nyt mä pääsin halvemmalla. Leikillenhän mä vaan. Hoida putiikki. Sepon kanssa löydettiin ihan sattumalta tää Tyyne Puustisen testamentti. Mitä tää muuhun liittyy? Kun talonmieskään ei voi sentään ihan kaikkea tehdä. Kun me ei olla Sepon kanssa juristeja, ei kumpikaan, mutta sinä olet, sinun nimi on siinä ja sinä olet ollut sitä tekemässä, niin kai sitä nyt sen verran naapuria autetaan. Jos sä kiehutat parit kupilliset, niin katsotaan yhdessä sitten. Tyyne Puustinen pyysi minua vaan vilkaisemaan tätä testamenttia. Siinä ihan kaikki. Mut täytyy kunnioittaa vanhan ihmisen tahtoa. Jos sitä vaatii lakikin. Ja kunnia, että on edes joku, joka hoitaa asiat. Valitan. Mä en nyt pysty repeä tähän. Mutta tää on Joo, kyllä... valitan. Tää ei kuulu mulle. Ha! Iltoja. Onko toiletti tukossa vai onko proput palannut vai mikä on? Voinko mä tulla ihan sisälle? Totta kai. Peremmälle. Vaimo, kahvia vieraalle. Ei tarvitse ketään, ei. Aha. Iltaa. Jos kuitenkin katsoisin sitä Puustisen testamenttia, koittaisin löytää ystäviä tai sukulaisia. No niin, no hyvä. Minä tässä vähän ajattelinkin, että näköhän sen ihan kaikki on sen Tyynepara hylänneet. Niin. Niin vaikka olisi sitä kyllä sietänyt ajatella vähän aikaisemminkin silloin, kun rouva Parka vielä eli. Ties vaikka jos kuollutkaan. Jos joku olisi käynyt vähän kattelemassa. Naapuri vaikka. No. Kilttiähän se on, kun joku ottaa vainajan asiat hoitaakseen. Niin, jonkunhan sitä täytyy.
Teen tämän vaan ihan kiitoksena niistä muutamasta ystävällisestä sanasta, joita Tyyne mulle eläessään sanoi.